Pistäydytäänpäs sitten vielä mummolassa, Afrikassa asti. Joo, tänä kesänä 10 Suomen somalien perheet ovat lähettäneet lapsia lomareissulle isovanhempiensa luo, koska olot Somaliassa ovat rauhoittuneet melkoisesti. Toimittajamme Vali Hassi pääsi seuraamaan 13-vuotiaan vantaalaispojan Dahirin jännittävää retkeä Mogadishun mummolaan. 13-vuotiaalla vantaalaisella Dahirilla on kaikki, mikä sen ikäisillä lapsilla voi olla. Ilmainen koulu, hyvät ystävät, harrastukset, hyvin toimeentulevat vanhemmat. Dahirin isä on somalialainen Osman. Osman on asunut Suomessa 22 vuotta. Nyt hän haluaa näyttää pojalleen entisen kotimaansa. Dahir ei ole koskaan käynyt Somalia ja mä itse olin syntynyt Somalia, mä itse somalilainen ja mä pitkään aikaan olin haaveillut mun poikakin käy mun kotikaupunki ja oma maa. Osman on ollut naimisissa tamperelaisen Mintun kanssa 17 vuotta. Pitkä avioliitto loppui eroon 2 vuotta sitten. Heillä on 3 lasta ja heillä on yhteishuoltajuus. Mintu on Osman ja Dahirin matkasuunnitelmasta huolissaan. Toki se vähän tuntuu rankalta just nyt, mutta toisaalta kyllä tässä nyt on kuitenkin viime viikkojen aikana jo ikään kuin tottunut ajatukseen ja että ehkä sitten se pelottaa, että siellä on kuitenkin ihmiset on tottunut sotaan. Minusta tuntuu, että Dahir ei ehkä sitä osaa ajatella, että ihmiset on aika tottuneita väkivaltaan, että se ihmiset ajattelee, että se on tavallinen tapa toimia. Joo, ja 1 vihreä. Pieni musta ja 1 vihreä. Somali on mikä? Gel. Ha. Kana de malakin. Kana de miya? Ma. Kan nika mid gel on nika. Suyan. Bakala ya kana waya waya. Gel on nika getimid. Pian tahay. Okay. Soitas mä väitellä. Halo, täällä on Dahir. Moi. Mogadishus, täällä hotellis. Hotellipihalla. Me meni tossa vähän aikaa tossa. Joo. No ei toi Mogadishun lentokenttäkään mikään helppo juttu. No just saatiin laukut. Se on oikeesti alkanut pikku helvetti. No hei. Kom mennään mummilla. Mä Jamalle talo. Kyllä täällä on liikkunut oikein paljon. Täällä mä olen asunut osa lähelläkin joskus. Kaikki on ihan helvetin. Missä Bakaro? Onko se tätä matkan päällä? Mikä tää alue? Tää on Nambarafar. Näetkö? Se oli taisteltu. Luettiin. Silloin kun mä oon lähtenyt, täällä ei ollut yhtään tommosia. Se oli hieno isoja villa marmaritalloja. Se on tuolla ihmisen rakkaantiin tommosia nyt. Kyllä tässä nyt näkyy nää sodan arvet. Salam alaikum, moi. Ala Dahir pa. Duka ku Dahir. Näin. Anna kääntä. Siellä arvoisi oikeesti, kun mä tavatin mun äiti ja mun sisarus ja mun oma maa. Dahirkin tuossa omia 65 serkkuja hän
tapaaminen tuossa juuri tapahtunut. Ja... Joo, lapsi. كله حيغسلني على غسلي ده غسلي انت غير اسكت معنا. Tämä on Mogadishun tunnettuin hiekaranta Lido. Sisällissodan aikana täällä oli mahdotonta käydä, mutta nyt elämä on pikkuhiljaa palaamassa rannalle. Jos mä pelottaa vähän käyttää, pidetään kameraa. Otaks mä tosta kuvaa? Isoja kaloja ja ihmisiä, jotka toiset ei halunnut, että niistä otetaan kuvia. Toiset otti just kalan käteen ja sanoi, että ota kuvaa. No siis, kalat myydään lattialta. Toi ihan siis kyllähän tuo paikka vähän vaikuttaa Hakaniemellä torilta, mutta se on vähän eri. Kyllä se, niin se fiilis on eri ja kaikki myy tässä omia ja itse kalastamia. Yhtäkkiä Dahirin ympärillä kerääntyi iso joukko utteliaita nuoria poikia ja miehiä. Isä on neuvonut Dahirille, että tuntemattomille on vaarallista kertoa itsestään liikaa. Somalia. No, which other? Somalia. Yeah, look my color, you color. You from? Here, Mogadishu. Mogadishu. Okay, where did my mom from? Huh? Mom from? Oh. Europe. Europe. Which side? I don't know. Turkey. No. Tirana. In like, what is it? Denmark, Norway. Tell me which other part? Your father's from Somalia. Your mom? No, it's from Europe. Which country? Oh wait. It's Sweden. Don't like tell me. Okay. No, Finland. Finland. Ha. Okay, it's good. Siis, sitä ei ahdistua, että nämä ihmiset täällä kerääntyy. Mutta se olisi ahdistua, jos ne tietysti koko ajan kattoo koskea tälleen. Joo. Ja tiedätkö, esimerkiksi heittää vaan tää läppää vähän silleen, se on ihan rentoa, tiedätkö? Joo. Tuo ranta siis, se vesi ja se meri oli tosi kaunista. Mutta sitten se, miten niin ihmiset on tehnyt sille rannalle itsessään. Joo. Se, että se on heittänyt kaikki roskat sinne ja siellä niinku, se oli ihan hirveet sinänsä. Et silleen tää on vähän jotenkin, tuntuu, että on vähän, sille ei paha, mutta on vähän kansantyhmyyttä. Että ne on niinku ite tehnyttä. Vaikka on siinä vähän ollut myös ulkopuolisia, mutta sit kun toiset sanoo, että se on länsimaisten vika, toiset ja länsimaiset sanoo, että se on kansan oma viime. Pitääkö ottaa pois kamera? Yrität. Missä? Hage? Ai täällä olisi taistelu. Mennään. aan fiirino meesha xagga socodii soco adigana hor socodii Oi vittu. Siinä portilla oli siis se. nyt laukas ai diyaar miya näin nyt tulla Näin paljon on varmaan pelottanut pitkä aikaa. Et siis niinku ihan oikeesti, et mitä tässä, ei tässä osaa sanoa edes. Ei pysty edes kuvailla. No niin, nyt me ollaan hotellilla. Safe. Kuulitko ne laukaukset? Tuo oli mun lähellä ohi. Kelaa mikä päivä. Me ollaan kuultu 2 kertaa laukauksia. 1 itsemurhapommi-isku, toinen päivä Mogadishussa. Welcome to Mogadishu. 24 tuntia. Osmanin ja Dahirin illat kuluvat 4 seinän sisällä. Tämä on ollut mogadisholaisten ärkeä viimeiset 22 vuotta. Viimeisten 3 vuoden aikana sisällissodan taistelut on käyty terroristijärjestöksi luokiteltu Al-Shabaab ja väliaikaishallittus TFGn välillä. Al-Shabaab attacks Somali Ethiopian forces in Hurghada region. Osman uskoo Somalian rauhaan, mutta tällä kertaa muutaman päivän Mogadishussa riittää. No hei, mä en halua jää täällä. Mä oon peloton. Mitä sinne? Mitä? Ei pahemmin näette isojen porkkana takan tavalla. Okay, maybe
Mikä istunut? Istunut. Jos tapahtuu jotain lähellä, makaa maa. Jos seisoo, voisi osua helposti. Aina makaa näin. Ja älä juoksi koskaan. Jos tapahtuu jotain, aina pystytään koti sisään. En tiedä kuka ampuu tai kuka ei. Tää oli liikaa aseita oikein. Dahirin matka Mogadishuun oli värikäs. Vaikka Etiopia ja moni muu ulkopuolinen valtio on sotkeutunut Somalian tilanteeseen, Dahirin syytävä sormi osoittaa vain yhteen suuntaan. Somalian kansan pitää siitä herää siihen. Niiden pitää itse haluta sitä myös. Et se minkä ne on itse tuhonnut, niin se pitää niiden itse myös rakentaa. Tää näin kaunis niin maa pitäisi niin käyttää myös hyödyksi. Ne, jotka on opiskellut Euroopassa, jos kaikki tulee tänne takas, niin sit se niin voi tehdä yhteistyötä, tai sillä niin kaikki voi tehdä jotain oman maansa eteen. Katsotaan seinää, katsotaan seinää. Niin. Siis katsotaan, se on tää luodinreikiä. Tätä ne niin nuoret täällä on 20-vuotiaat nuoret on nähnyt koko elämänsä. Että totta kai eihän tehtyä saa tekemättömäksi. Kyllä huomaa, mitä voi löytää niin iloa pienistä asioista. Ja ehkä siitä osaa arvostaa myös enemmän sitä elämää Suomessa, mitä meillä on.